Moikka, minä olen Mirka Toivari. Opiskelutaustaa minulla on sellaista, että minä olen 2007 valmistunut tarjoilijaksi ja ravintola-alan hommia sitten tehnytkin 14 vuotta. 2021 valmistuin lähihoitajaksi ja siinä lähihoitajakoulun yhteydessä samalla tein motariopintoina terveydenhoitajakursseja niin kuin avoimen kautta ja siirryin nyt sitten tutkinto-opiskelijaksi viime vuoden syksyllä. Ja erityisesti niin kuin äitiys- ja lastenneuvola kiinnostaa tai sitten ala-asteen kouluterkkarin työ kiinnostaa. Tältä tulevalta kurssilta minä ootan hyviä keskusteluja ja ehkä sitten semmoisia uusia näkökulmia myös, että minkälaista terveydenhoitajan työ voikaan olla. Portfolion tehtävät vaikuttaa tosi mielenkiintoisilta. Minä en usko, että ne on mikään niin sanotusti läpihuutojuttu, vaan ne oikeasti pistää miettimään ja niin kuin ajattelemaan asioita, ajattelemaan tulevaisuutta ja sitä, että millainen terveydenhoitaja sitten tuleekaan. Moikka!